Oivangin vesistönhoitoyhdistys, Kuusamo. Lähellä oleva Oivanginjärvi, suuri kaunis järvi, on kärsinyt vuosia leväongelmista. Ja tehokkain tapa puhdistaa maatalouden valumavesiä on kosteikko. 14 hehtaarin kokoinen kosteikko on edelläkävijä ja suuri ympäristöteko. Alue on lisäksi virkistyskäytössä ja myös alueen linnusto on ottanut paikan omakseen. Kosteikko puhdistaa valumavesiä laskeutusaltaissa, matalissa altaissa ja sitten meillä on erikoisuutena happipato, joka pitää kosteikon hapellisena myös talvella. Tulokset on ollut, sanoisin, että hämmentävän hyviä. Kosteikon rakentamisessa on käytetty valtavasti talkootyötä, mikä on vahvistanut alueen yhteisöllisyyttä. Hankkeelle myönnettiin ensimmäisten joukossa ei-tuotannollisten investointien tukea Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksesta.